Eihän kuulu. Ja musiikit hävisi saman tein. Tästä pistää tuonne synkempi musiikki päälle. Nyt pitäisi kuulua ääniä. Laitetaan tosta vielä tuo desktop-audio päälle. Noniin. No nyt oli kyllä tosi hyvä avoitushommeli. Kiitoksia. Mä tein koko päivän sitä. Minkä sä haluaisit pienentää alas? Anteeksi. Se menikin jummi. No se pitääpä käännästä ovesta. Kannatti. Kiitoksia. Aloitetaan tässä Alan Wake 2 pelailemaan. Pikkuhiljaa. Jospa se nyt toimisi. The Master Blade is raiding. Nice. Moro, joku Alan lähtee toimimaan. Ehkä mahdollisesti. Kiitoksia Master Blade tosiaan raidista. Kuuluuko se miten hiljaa, että onko se ihan niin saakelin pienellä vai... Mitä? Onko se niinku kännykästä kovalle vai kuulokkeista kovalle? Onko se kännykässä se, kuuluuko se yhtä? Kuulokkeista vai kännykästä? Onko mun ääni tosi pienellä? Mä voin laittaa tätä isommalle. Sanokaa vaan. Ei viitti ottaa mikkiäkään ihan suuhun laittaa. Pikkusen isommalle laitetaan. Kuuluu hyvin. Sulla siis, joo. No mä pistän pari desibeliä, mutta en mä nyt älyttömän kovalle piti laittaa, kun sitten kuuluu kaikki kiääkasutkin sieltä. Päässä. Aina sulla on päässä vikaa. Ei saakin. Love you. No niin. Mun mielestä kuuluu hyvin. Okei. Okay. Kyllä Alanin nyt pitäisi lähteä toimimaan näillä tehoilla. Saakeli, jos ei lähde, niin on myöhemmin. Hei, Master Blade. Kiitoksia seuraamisesta. Hei, Tommi Salo. Hello, guys and girls. Hello. Katsotaan Borders full screen. Frame generation ja laitetaan päälle kuulet tosta ja... Hai. Texture resoluutio laitetaan haille, ei me tarvita noin korkeita post-processing high. Ultra. Tray racingia ei tarvi, pitäisikö laittaa tray racingin päälle? Mitä olette mieltä, laitanko tray racingin päälle? Ei lopu tehot, no ei pitäisi. Laitanko ray tracingin päälle? Mitä sanoo herrat? Taiko Direct Lighting, mikä sitä on? Nvidia DLSS Ray, pistäis Game Scene päälle, niin alkoi Suomen päässä? Pistä. Joo, pistetään sitä. Tuossa näkyy paremmin ehkä nuo optiot. Eli easily change your ray tracing quality level of the game. High. Katsotaan. Jos rupeaa pätkiä striimiin, niin sitten otan ton ray tracingin pois. Katsotaan. En tiedä, miten kovasti tää jaksaa pyörittää. Let's see. Tai pitäisikö ottaa mediumille ihan vitsillä? Mennään tällä.
Normal. Let's see what happens. Hei Kaneli. Kaikki herkut päälle vaan. Alan. No, it's Steve. Jos ikinä ei kukaan kuullut tuota, mekin tässä kommentoittaisiin alussa silleen. Toi otsikko tulee siitä. Mikä, oliko se jotain preeriakoiria, mitkä siinä oli laittu äänet sille? Marmutteja tai jotain tämmöisiä. Siellä Steve. Ei haittaa. Joo, niin mä oon kuullut, kun sä voitte aika monta palkintoakin. Alan Wake 2, kyllä. Just hyvä otsikko. Sanokaa sit heti, jos yhtään tökkii tää kamera. Mä luotin kyllä chattiin, mutta sitten puotellaan asetuksia. Mutta en mä vitsi, tällä myyllä pitäisi joutua mitään asetuksia puottelemaan. Tosi ray tracingi saattaa joutua ottaa pois päältä. Se on semmonen, mikä syö teho ihan hulluna. Mahtavaa. Jos ihmettelet, että miksi tässä on tälleen tää rajaus, että se on tälleen, niin toi näyttää 16:9 suhteella ton kutskeneen, mutta pelikuva tulee kyllä tänne asti. Mielestäni tähän aikoihin top 3 parhaista peleissä menee. Okei. Nice. Voi tää mennä meikäläisellä katon niinku viime vuoden peleistä, niin ehkä Ressanilla osan tasolle katsotaan. En oo vielä pelannut, niin en tiedä. Nyt katsotaan, kuoleeko minun striimi vai eikö se kuole. Let's see. Ei ainakaan vielä pätki, vielä ei pätki, tekoäly, vielä ei pätki, tekoäly. Sitten pyöritellään tässä vähän. Mä oon jotenkin skeptinen, että tää toimisi. Paska autokortti, kyllä. Mä oon skeptinen, että tää vielä toimisi, tää peli. Kohta näkyy pojan vehket. Ei ainakaan vielä striimi pätkinyt. Alani Wakei, kyllä. Kiitos varoituksesta. Eihän tällä maailmalla pärjännyt tietenkään syytä olisi ollut. Kyllähän tää aika hyvin pärjäs loppujen lopuksi sitten tuossa Game Awardsissa. Sehän sai sieltä kaiken näköisiä palkintoloita. Ei ainakaan vielä ole kaatunut mikään. Nui saakeli, kun mä säkän. Why would you do that to me? Oi. No hyvä. Jossain tästä ei mainittu, mitä musta. Siis kyllähän tää mainittiin melkein joka puolella pelillä. Sitten ainut, että niissä Steam Awardsissahan ei saanut kukaan oikeasti hyvä peli mitään. Koska ne trollit, niin että Red Dead Redemption sai ja kaikki tämmöiset paskapelit. Ja Starfield sai Game of the Year Awardin. Hyi. Mut siis ihan oikeassa Game Awardsissahan ne voitti 2 vai 3 palkintoa. What the f? Kannattaa katsoa Game Awards. Siellä oli
Sam Lake, eli Mr. Max Payne juttelemassa. Sehän oli torille se juttu aika kova silloin. Voitaisiin vaikka katsoa kohta, ehkä Game Awards ei vähän tähän liittyen, mutta se oli kova juttu. Torille mentiin heti välittömästi kyllä. Ainakin mielessä, en mä nyt oikealla torilla käynyt, mutta Sam Lake, kyllä. No, leave no trace. Ainakin toistaiseksi on hyvin... Alright, I'm dead. I would say this is more horror than Alan Wake 1. Hyvä, että mä laitoin ton graphic violence täpään tuohon. No, kyllä näkyy olevan. Ai kun kiva. Well, he did go there, yes. Dun, dun, dun. Harmittaa, kun Hogwarts PS4 olisi PS vielä. Harmittaa, kun Hogwarts PS4 olisi PS5 vielä komeampi. Itse pitänyt kovasti pelistä 40 tuntia takana, eikä vielä toista itse. Joo, mä pelasin sen kerran läpi PC:llä. Mä en pystynyt striimaamaan sitä silloin. Nyt mä varmaan pystyisin. Vähän pätkiin lähetys ja koneen meinasi heittää itsensä jo. Mutta nyt on kaikki herkut päällä tässä. Alan Wake 2 eikä vielä ole crashannut. Katsotaan Jussike tuolla, katsotaan. Uskon kun näin. Leon on mun bro. My heart. Hei, Sam Lake. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Ja tuokin ääninäyttelijä on tosiaan kuollut viime vuonna. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Okei. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Toivottavasti Max Payneit saa tästä oppia. Mä uskon kyllä, että ainakin mekaanikko. Marko Muikku. Kuka lie, mutta ihan hassua, että suomenkielisesti. Niin, tässä on ollut ihan älyttömästi suomenkielisiä tekijöitä. Hei Naksu, pusi pusi. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the Katsotaan joudunko mä laittaa Ray Tracing pois päältä. Paljonkaan tässä FPS nyt. Ihan mielenkiintoista, pystyykö laittaa FPS jonkun näkyviin tuohon huvikseen. Interface, gameplay, graphics, pystyykö laittaa niinku, jos haluaa nähdä
paljon FPS on, niin... Ei tällä taida olla. Interface ei näytä varmaan FPSiä missään. Eipä näet. Katsotaan. Ainakin tää tuntuisi toimivan ihan hyvin. Katsotaan, kun tulee joku intensiivisempi kohta, että... Witch's hut. You are here. Joo. Eipä näitä. Zoomiakin mulle, okei. Okay. Joo. Me ollaan tossa. Tuolla on vuokramökit, mitä nää? The Mind Place. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Vähän silleen sluggis on ehkä tämän Ray Tracingin kanssa, niin mäpäs kato, mitä tapahtuisi, mä otan sen vaan pois. En tiedä, tarviiko Ray Tracing noita offille sen. Vähän silleen, kun taas Steamin kautta, sieltä pitäisi saada, ei ole Epic. Ei se varmaan pätki, mutta mulle näyttää vähän semmoista, ihan tottunut. No niin, nyt toimii paljon paremmin kuin Ray Tracing otti päästä, niin kuin tää liikkuvuus itsellä. Muistakaa, että teille tää näkyy vain 30 fps, ja mulle tää menee vähän korkeammalla. Smuttimpana. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Onhan tää kyllä, voi vitsi, tää on nätti peli. Voi hyvänä aika. Were there any witnesses? Yeah. Nyt pääsit peli, mekin on peli, joka vie mennessä. Hetkellä koukkuu suoraan. Katsotaan. Remedin pelit tuppaa olemaan semmosia. Kyllä mä alan Wake 1 pelasin aikana aika yhdeltä istumalta. Tätä ei varmaan ihan yhdeltä istumalta eikö pelata, mutta... What can you tell us about the crime scene? Hyvä, kun yksi huutaa vaan radioon koko ajan. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since... Peliä niin kovemmalle saa. The store, the campground, all of it. Hetki. Saahan niitä tosta. No. Kuuluuko nyt paremmin? They got it, Thornton. Yes, hyvä. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. The Mind Place. The Mind My Place. version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Äsken tuo DLL se saattaa pois ihan piruuttaa. The facts are on the Äsken board. kato. Toi vähän sotkee, niin äsken otan tuota frame generationin pois, niin... All right, Thornton. Let's get to work. We'll see what we can do. Hyvä. Tuo vähän sotkee, niin äsken otan tuota frame generationin pois, niin... Tuo vähän sotkee, niin äsken otan tuota frame generationin pois, niin...
Noin. Ja no, post-processing, mutta pitäisi olla hailla. No, ultra. Ray trace pois. Yes. Tuntuu, että se tekoäly vähän sotkee noita tekstuureita, rupeaa välkkyä. Caseboard. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. A caseboard is a mental technique that allows Saga to analyze clues and progress investigation. You can use WASD to move around. And you can use zoom to move the cursor. Okay. You are now free to navigate the caseboard. Leave by pressing ESC. Okay. Yeah. Victims reported missing in 2010. No other communities. Victim was reported missing in 2010. Discovered in 2012. Buried in a shallow grave. Found in Cauldron Lake 2018. Some organs missing. Predation. State of the body does not match 8 years spent in a lake. Wendy Davis. Percy Wolf. Found 2 weeks ago. Chest wound was ruled as the cause of death. Tattooing on the body is eligible. Murder method. Slight difference in murders. Floating only commonality in bodies, but not cause of death. Chest trauma. Exposure to water. Postmodern. 2 of the victims had bruising of some form or wrist. Mä osaan puhua aina. 2 of the victims had bruising some form of restraint, strapped or belted down. More recent victim died of major chest trauma consistent with 2018 victim are confirmed due to condition of body. Bloating of the corpse is indicative of drowning, but only 1 victim was found in water. Victim 3 was covered in illegible tattoos. Message from the killer may be or their art. Niin tässä voit zoomata oikein kunnolla. Murder targets have no discernible common traits. Chest trauma resembles animal butchery techniques. Se on siinä. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Fucking nature. Gives me a headache. There's too much sky. Tuo ei tykkää tota. He does not like the sun. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is the Raitis ilman last myrkytys, case. just semmonen. Real funny, Anderson. Do not start fires, please. Do not feed the wildlife. Leave no trace. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. I would be. Mirror Peak. The mighty mountain in the distance is no other than Mirror Peak, the iconic landmark overlooking Cauldron Lake. From the right angle, its beauty will be reflected on the calm surface of the lake, mirrored in all its inverted glory. Vielähän tuo. Nättiä.
I'm walking Not a with bad some place lake. to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. General store. Onks toi niinku... Toi niinku Max Payne in the future, kun se pääsi eroon kaikista syytteistä. Ja kolmonen onkin unohdettu kokonaan, koska kolmonen oli ihan paskaa, pilas koko Max Payne. Niin tää onkin niinku Max Payne 3. Oikeesti. Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO Nyt. cover-ups. What? Mitä nyt? Those are real? You guys hiring? Niin puhut sitä pipperistä vai? Let's just see this body, shall we? Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Now he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step That's a- 1. Examine the corpse. What am I supposed to do here? Oh. Body is positioned on the table. Ritualistic. Key image can be selected with and pressed. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Consistent with previous moves. Will prompt a new question. Objectives are viewable in the case board in your goals. Investigate crime scene. Okay. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Nasty stuff. Miksi sitä voi kaputtaa? Okei. Okay. Näin, okei. Okay. Heart removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Victim. You can check the updated goals by pressing control. Learn more about the victim, learn more about the killer, investigate the crime scene. Okay. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers?
They really made a mess here, caught up with the act or just sloppy work. Multiple sets of footprints. Indicating multiple killers. Quite the party. Did they plan for the murder to happen here? On tää siis tosi mielenkiintoisen tuntuinen peli tähän mennessä. Tuolla on jotain. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. On jännä. Or later. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Laita sit volume isoille kuulokkeista, niin pääst peliin paremmin mukaan. Yes, you probably Jaa. know brothers in arms. Säikkyjä tulossa selkeästi. Oh, and sisters. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Because crazy people. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a Kinda person. creepy. More like a container. Tällä for taitaa olla something. joku vähän voimia tällä naisella. The lake is connected to Nightingale somehow. Where's the lake? Waldron Lake. Okay. Lizzie,
Let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. No, tätä äänimaailmakin on sairaasti. Kattokaa nyt, tuolla puut heiluu, lehet lentää. Oi vitsi. This one of your hunches, Anderson? Äs kokeilin vielä laittaa sen ray tracingin pikkasen päälle. Se on mitään varmaan lisää aika paljon. Tuommoista niinku pistetään tosta ray tracing, niin laitetaan sen mediumille. Niin. Katsotaan mitä tää näyttää, kun laitetaan. Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. Ei se kyllä hirveästi muuta mitään. Probably looking for shelter. Safety. Muuta kuin meikäläisen ruudun päivitys se muuttaa. Taas se pois. Ei hirveästi mun mielestä näyttänyt kyllä eroatua. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together. Siinähän Sam Lake on vieressä. Sure. Aivan sairasteli It's not sairaan that nopeaa. complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Witch's Ladle, Carlton Lake. I didn't know trees got that big. That's a big Gives me tree. the creeps. You need to get out more. A witch with no heart. A strange echo of Al murder. There's no mystery. Witch's Ladle. There is no mystery in Cauldron Lake being named after its cauldron shape. And yet there are many mysterious stories about the lake, being a gloomy doorway to the underworld, or of a witch whose cauldron the lake really was. The legend tells that when the affections of local sheriff went unanswered, he accused the lady in question of having bewitched him. She was drowned, but her dropped ladle grew into a strange tree, named Witch's Ladle. The woman returned to avenge her wrongdoers. If she was not a witch before, she was now. If she was not a witch before, she was one now. She killed the sheriff, drowning him in the lake. Then she shot. Whoa, come on. Then. Ampas tarkka. She killed the sheriff, drowning him in the lake. Hey, come on! On piti tavallaan vaikeeta. In the lake. Then she took out his heart and locked it in a box. With the heart, she could summon him from the lake to extract revenge on her behalf. Or so the legend goes. Okay. No, there's a letter. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. That's Alan Wake's writing, right? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Like Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone played Alan, a game Alan, with them. Alan, it's Alan, Alan, Invitation. Steve, Alan. How could they not accept?
Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. The victim was one of their own, FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal and bloody ritual the very day of their arrival. And then there was this page. The first page they had found, not the last. The first step down into terrifying depths, secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What they were doing, someone playing a game with them, leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them, even if they knew it would end up hurting them. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Ellen, Steve. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Mahtavaa, kun lopussa kuuluu myös Even ääni. Kuuluu vai? Katsotaan. Just se. I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Jääpäs katsoa. They were here. Someone played a game with them. Alan, it's Alan, Steve, Alan. Could they not accept, even if they knew it would end up hurting? Niin kuuluukin. Aika hyvä. Oi. Ja... Sellä joku tappoi mut. Täysistä helteestä niin. Millä pyssyllä? Sniperilla pystyy, jos osuu tuohon suoraan. Sit sillä on osut tuuri kyllä kohdalle, taikka se huijaa. Huijariksi veikataan. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said.
Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Oh. Okay, that was weird. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Kyllä tää tähän mennessä on vakuuttanut. Kyllä Jussi Ketola täytyy sanoa sen verran, Deputies että aren't exactly up to the task, but on hopefully vakuuttanut. the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Hyvä tunnelma. BRB. Mikäs tää sähkölaitos tässä? Pakko käydä aina kahtamassa kaikki paikat läpi. No entry. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Oh, manuscript fragments can be used to upgrade weapons in the mine place. Okay. We only have 2. Okay. Cool. Olisikohan sinnekin pitänyt mennä sinne äskeiseen kukkulaan, mikä tuolla oli, koska sieltähän pääsi. Just a sec. Mä käyn vielä kattoo tuolla alalla se yhden paikan, minkä missasin siellä I'm gonna go sattuu. check something out. Be right back. Got it. Täällä nimittäin pääsi jotain reittiä. Tämä en kokeilu äsken. Täällä käytiin. Nothing. Tästä käytään päästä mihinkään. Hei. Myöhemmin uudestaan. Joo, uskon. Vaan kun täällä oli semmoinen paikka, mihinkä pääsi kiipeämään, mutta mä en kiivennyt, niin mä nyt kadun sitä. Mä haluan käydä kiipeämässä. Se oli jossain tässä. Tossa. Ei mun ollut tarkoitus tuonne mennä. Aina vähän välillä tulee päin tuota tavia, kun... Köyttä. Okei, täällä ei mitään. Missä? Ihan mahtava striimi-otsikko, ei mulla muuta. Jatkakaa. Kiitos Summo.
Nyt mennään takaisin tänne alas. Ja tervetuloa striimiin. Jussihan tietää tässä nyt kaikki, niin se neuvoo mulle kaikki tätä puslet lävit suoraan. Mun ei tarvitsisi miettiä nyt. Eikö se niin mene? Niinkö mä nyt just toiselle puolelle sitä talloa? Taisin mennä. Oh. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Tähän itse opetella. Ei mä mitään opettele, kun mulla on suoraan avunantaja chatissa. That's locked. Some suspicious mundane. What's that? March or September? I think it's September 3rd. Monday, September 3rd. Some suspicious activity spotted. The fielder thought he saw some movement in the bushes. Footprints around the area were found, but some were compromised by the wielder. Fielder? What the hell is fielder? Muakaan kukaan neuvon. Mä neuvoinpas. Sä olit sen yhdessä kohdassa, niin mä katsoin koko ajan netistä ohjeita, mutta sä et kuunnellut. Note to self, train the fielder. Tuesday, September 4th, nothing to report. Some animals, regular. En mä se neuvonut kuin yhden kerran kyllä, ja sekin oli paskasti neuvottu, ymmärrettävää. Wednesday, September 5th. Ja tosiaan muuten yleisin ottaa, kyllä mun neuvot taisi olla sille, että hei, sä tästä pääsee sille, että vaan pelaat tää peliä eteenpäin. Taikka meet sinne, mihin toi käskee toi objekti, tai tämmöiset typerijuttuista. Hunters out after dark. Poachers, I heard some gunshots, but none of ours. Gotta keep an eye on these people, they could get more than they bargained out here. Se on läheistä vittuilua. Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. No niin, nyt mä voin lähteä. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Pikkulinnut laulavat, että saatoit säikähtää kerran tai kaksi. Se on aina sama homma. Lintu neuvoo toista ja sä toista. Mene sitten oman pään mukaan. Jep. Temuru, voin ottaa. Ei ole todistusaineista. Mutta tuosta tulikin mieleen, että kukaan ei vielä laittanut mun lempiplärppiä päälle. Pistämässä. Lintu, opettele pelaamaan. Tippuuko? Tästä penkiltä on hankala tippua, kun tämmöinen valtaistelu, mutta kun kerran linnusta puhuttiin, niin
Still one Keith Anderson. Forest can be a dangerous place. TTS tarvitsisi noita varten, että ne lukis noita. Siirryn koneelle, että tästä kännykällä tule mitään. Aina sama tämä autokorrektin kanssa. Kyllä. Olen samaa mieltä. Mä yritän chattiin kanssa kirjoittaa jotain, niin tulee jotain. Yrität kirjoittaa jotain hieno maisema, niin tulee joku homonaama tai jotain tämmöistä. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Why are you gay? A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Vähän huono animaatio tossa, mä vähän pettynyt. Moro kaikille! Terve Heikkilä Tuomo ja tervetuloa. Laitoin sille nahkalle linkin sitä Splitteristä. Nahkalle? Nyt mä taisin... Hetkinen, what the fuck? Meinasin jää jumiin tuohon. Nahkaohjus. Joo. Let's drive back to town. Ai niin se, minkä mä laitoin sulle vai se, mikä sä halusit, sen 8 volttisen vai mikä? I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure Ihan about alussa. taking a case so far from home. Ihan alussa. I'm thrilled to be here for this mystery. Okei. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Mä veikkaan, että toi vois... Mä en tiedä toimiko se ton splitterin kautta, mutta vois ehkä toikin sen korjaa. En tiedä. Videokaapparissa itsessään. The diner's just up the Joo. waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Mähän nyt en Elkaton sitä sovellusta saa toimimaan enää ollenkaan. Se sanoi, että Elkaton on käytössä toisella laitteella. Niin mä veikkaan, että se johtuu, että mulla on jossakin joku senessä joku kohta, mikä nappaa sen kameraksi. Niin Elkaton mä saan toimia, että mä laitan sen vaan videolähteeksi tähän. Se toimii sitten. Muuten se ei susta toimi. Itellä se on nykyään videokaappara. Sitten nyt on pakko mennä sinne hemmetin koneelle. Hemmetin koneelle. Niin ja muuten. Siis muistatteko minkälaista säätöä oli ennen, että mä laitan konsolin tuosta päälle ja Elkaton päälle ja tuolla tavalla. Niin ihan vaan tämmöinen demonstraatio, että mitenkä helposti mä pystyn pistämään vaikka pleikan tuosta päälle. Ihan tämmönen pikku demonstraatio tässä. Haluaisin vaikka vaihtaa konsoli pelaamaan tästä. Miksi takia tuo ei muuten nyt näytä? Tuosta. Sitten lätkästään tuolta vaan 2 muistaakseni, se menee pleikkarille. Niin mä haluan vaihtaa nyt konsolille, mä rupean pelaamaan konsolilla tässä näin. Onpas tämä nyt vaikeeta tämä elämäni. Näin helppoa se. Kattokaa miten helppoa tää. Voi saakeli, kun tää on helppoa. Toistapa tuli muuten mieleen, että tähän pitää laittaa tuo transitio. Tämän on laittanut.
Se pitää olla toi Stingeri. Joo, toi toimii. Yhtäkkiä console pesant. Kyllä. Suddenly console pesant appears. Minkäs takia Games edessäkään ei ole nyt oikea toi? Stingerihän se pitää olla. Niin, hei, tätäkään varmaan moni huomannut, mutta tämmösen tein. Niin kuin lähinnä tohon, että kun mennään pauselle ja gameen, niin se tekee tuonne. Siihen pitäisi ottaa joku ääniefektikin vielä. Mä en ole vielä sitä... Se oli jossain vaiheessa siinä semmonen ääniefekti, mutta se ei jostain syystä sitä napannut, niin kyllä nyt lesotaan. Hyvältä näyttää, kiitos, kiitos. Mä tein tän siis ihan itse, kattokaa hyvänen aika. Mä laitoin Jussi sulle linkinkin, miten tämmösiä voi tehdä. DaVinci Resolve vaan koneelle, ei tarvitse mitään maksullisia ohjelmia. Siinä ei mitään muuta ongelmaa siinä DaVinci Resolvessa, mutta se ehdottaa koko ajan, että osta tää, osta tää. Mutta muuten se toimii ihan hyvin. Älyttömän hyvä ohjelma. Niin ja hei, nyt kun tässä on porukkaa paikalla, ennen kuin mä jatkan tästä, niin peliä. Pistetään tälleen. Voutsi sanoi kootsi. Niin mäpäs demonstroin, miltä tää näyttää, missä desktop-audio pois päältä hetkeksi. Niin mä tein tän alkujutun. Katsokaan kaikki nyt silmä kovana. Joku se näkikin. Oliko Eve ja toi johtaja näki tän, mutta viime yönä kävin väijyyn pelailla, kun luki vaan loading. Saatoin vahingossa laittaa pienessä päihtymyksen tilassa, niin striimi ihan vahingossa päälle, kun OBS oli toisella näytöllä. En huomannut itse ollenkaan. Sitten oli se stop streaming. 25 minuuttia oli striimannut. Se ei välttämättä se video ole saatavilla. Mutta anyway, asiasta kukkarukuun. Olkaahan silmäkuvana. Mä laitan tämän mustaksi hetkeksi. Mä ajattelin, että ei, aloitus. No niin. Elikkä käytännössä tähän pitäisi ottaa joku starting soon juttu. Sitten kun mä tästä pääsen eteenpäin, kaikki on chatissa tuolla höpöttämässä. Sitten tulee tämä. Sitten mä en tee mitään. Automaattisesti vaihto loading screen. Ette varmaan edes huomannut mitään. Mitä? Peli kaatu vaan. Peli kaatu. No semmoista se on joskus. Toimiko mikään missä Windowsissa? Niin tommonen. Systeemi. Niin se vielä vähän tekemistä tuohon niin tuo aloitusruutu, niin siellä ottaisiin kun starting suun takaa ajastimen suoraan juoksemaan. Ja se olisi mustalla screenillä semmoinen vaikka joku lampu ees tai jotain, en mä tiedä. Jotenkin ei se pitäisi olla. Mutta nyt oli asiallinen. Kiitos. Good job, my brother. Toi on tehty DaVinci Resolvella kaikki. mä voin tehdä Movie Studiollakin sen, mutta sillä saa QuickTimea noista, niin veikkaan, että QuickTime toimii paremmin OBSn kanssa. Mutta kyllä tänne mennään jo eri leveleillä. Mä innostuin. Ja huomaatteko tuolla alalaidan monitorissa, niin tämä on vääristynyt tämä pelikuva, koska se on tarkoituksella. Väärä resoluutio, saakeli. Väärä kuvasuhde. Kuvaputki näytössä, saakeli. Mutta kehitys kehittyy.
Onhan tää nyt voi hyvänen aika, tää on nätti. Jos olisi Ray Tracing päällä ja mä menen tänne veteen, niin tää näyttäisi tätä. Tässä näkyy mutta varmaan Ray Tracingin ero, eli kato kun mä en näe itteeni nyt tästä vedestä varmaan. Näkyy vaan varjo näköjään tossa. Mutta sit jos mä laitan huvikseen testata Ray Tracingia päälle, sitä vaikka low, ihan sama. Niin tää muija näkyy itekin tossa. Mä lähden kohta ulos, ja sitten kaikki muutenkin nämä heijastukset tulee tähän. Vaihtelu ja kaikki uudet jutut kivoja tykkään. Jees. Niin minäkin. Mä voin vaikka yöllä käydä se auraamassa, ei mua nyt haittaa, mä tässä nyt mutta joo, siis tolleen ne heijastukset tulee, jos on Ray Tracing päällä. Sitten jos ottaa Ray Tracingin pois. Tuolta off. Niin muuttuu semmoiseksi, että niinku ne ei ole enää niin, no niinku tämmösiä, ne ei niinku näy koko ajan minun näkökulmasta, vaan kun kamera liikkuu, niin heijastukset vähän vaihtuu tolle erilaisiksi. Ne on niin real time. Show me the champion of light, I show you the herald of darkness. Mä tiedän, että on joku musiikki varmaan liittyy, mutta nyt ei tule mieleen. Yes, hey. Where am I supposed to go again? Witnesses at the diner. The diner is... Well, hello there. Hiton kahvimukeja tuolla menee. Ja Ray on samalla puolet FPS, kyllä. Se on se Old Gods of... Asgard. Niin justiinsa, joo. Hei, tyypit. Se on väärinpäin. Poets of the Fall, Old Gods of Asgard, kyllä. Oh dear. Oh dear. Cute. Se on Dinerin on nimi Oh dear. Jäänkö taas jotenkin vähän peuroihin liittyvä? Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Hei, tämä näyttelijä näyttelee Ruukiessa yhtä asianajajaa, mikä on tää sheriffe. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent me, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Jukebox is out of order. The poor old thing can only take so much of the same song being played over and over again. I am as a big fan of a coconut as the next person, but come on. On Ed, have some pie. It'll take your mind off things. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? Remedin edellisessä pelissä Quantum Break. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because No, if Quantum not, Breakia we'd love pelannut. to get back to our hotel Mutta and niiden decompress edellinen after pelihän what oli we Control. saw. Take a Eikö ollut? bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Eikö Quantum Nothing Break to tullut stress ennen about, Controlia? Okay? So what did you see in the woods? This
naked dude came out of the lake and he was acting Kontrollista mä en hirveästi crazy, jotenkin napannut. shouting weird shit at us. Vaikka He must tähän have been Alan on Wakehän something. liittyy kontrolliin. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with Mä knives, alistan ne molemmat like some ihan kind of huulit. satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Sipsit on hyviä. What were you doing at Colgan Lake last night? I'm a writer. True crime. We're En here oo from tehnyt New vielä York, ruokaa, doing niin some research nälkääni on mä famous tän. novelist Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake getting some Ei kun mä voin details. tehdä ruokaa, kun mä en oo tehnyt vielä. Perfectly legal. Estrellan Super Crunch. Mulla on toi flippinä toi kamera näyttää väärinpäin. No, mutta... Se on sen takia, että mä osaan osoittaa tuohon chattiin, että toi jätkä on ihan pihalla. Toi jätkä tarvii lisää kaljaa. Ton pitää mennä töihin. Sille. Uff. Nyt ei usko koska näppiksi. Eli sä tarvitset lisää kaljaa ja Jusan pitää mennä töihin, just näin. Tärkeä yksityiskohta, kyllä. Mulla meni vähän ohi, mitäs mun pitää tehdä? Mussutin liikaa. Mun pitää käydä Mindpelässässä. Okay. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Ja tuo tarvii lisää teetä tossa, tuo. Vähän keittämään. Not a serial killer, organized group working with a purpose, ritualistic murders. Bookers described multiple attacks wearing deer masks, chanting and tearing into the guy with knives. Totta, voiskin keittää. Älä sano BJ. Voit vaan kuvitella, jos Naksu lukee ton, mitä tässä tapahtuu. Sano Ben and Jerry's tai jäätelöä. I just had a BJ, so I'm cold. Oh no. Profiling will help me find a way forward. Okay, let's profile then. Kommando Orava lahjoitti Kanelille ja Evelle lahjasopit mun kanavalle. Tervetuloa Ei sen väliryhmään. No niin. Elikkä Eve ja Kaneli, niin te olette Ei sen väliryhmään. Joo. Onko hyvä peli? Työkaveri aikoinaan lahjoitti sen mulle, mutta jostain syystä pelattu Quantum Breakista. Mulla on semmoinen käsitys, että se on hyvä peli. Kontrollia mä oon pelannut niin melkein loppuun asti, eikä oikein vielä napannut. Mä teen ruokaa, joten kädet täynnä. Ei kerkeä suullisiin nautintoihin. Oi. Bookers. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is Ihan rauhassa. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something.
necklace belonging to one of the cultists. Mäpä kerkesin, kun te ei oo The Bookers were at Cauldron Lake. Why? Leikkilä on hyvä, kannattaa pelata aikaa pysäyttää. Joo, Quantum Break on. Mä en ole vieläkään päässyt pelaamaan sitä. Haluaisin kyllä. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Jahas, kai sitä pitäisi ressakasi jossain vaiheessa jatkaa. Joo, sano kun jatkat, niin mä voin vaikka raidailla. Sitten kun mä lopetan, mä en kyllä tiedä lopetanko mä tätä tänään ikinä, tää pelaamista. Mutta What kind of cult? Who's involved? Cult call. Näin mä muistelin, pitää pelailla. Et pysty lopettaa sen verran koko taveli. Eli onko mä tässä vielä huomenna aamunakin? No ei se mitään. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, didn't I? Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh, God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Okay, so she's from here. She doesn't know that she's from here. There's a number. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. A murder cult.
Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. Just You're in sec. the woods at night, the Otatte call will get you. telkkarikiissa näköjään. Pleikkari meni nukkumaan. You're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Morning, Sheriff. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Have a nice day. Täältähän mentiin Alan Wake 1:ssäkin tässä Serious So Stationilla. we share a morgue with the funeral home next door. It's a Ja tuolla dinerissakin taidettiin mennä. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Huh? What? It doesn't budge. Toi Michael Fayer Jr. tekee kyllä hyviä YouTube OBS-videoita. Okay. On muutamia kattonut. Let's take a look Joo, at the patient. niin tekee. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other body shows signs of being submerged in water post-mortem? It doesn't add up. Defensive wounds. He put up a fight. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Aha. They did leave something inside his chest. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Victim. Time to see what Nightingale's body can tell us. Anything to learn from the body. Bruises. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there?
What the hell? Yksi juttu pistää silmään tässä näin. The girl's not wearing gloves. Why isn't she wearing gloves? Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. Niin. I didn't think they were relevant. Miksi ei laita hanskoja käteen ja rupea tekemään ruumiavausta? Tästä vaan. Blurts, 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 blurts. Ja sitten vähän... Blurts, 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 vähän silmää. No, wait. Huh? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Ei se ole ihan justiinsa. Hanskat ei auttaisi tuohon kyllä. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Try to stay out light, avoid being detected by enemies. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Vanished. Ei yhtään silleen creepy. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but That's we bullshit. both know that's bullshit. That's from Man in Black, Well, by I'm the glad way. you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. There's one of the... Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale.
Into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Nightingale attacked us. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Mitä ei näytä Cage's mulle? predicting the future. There's no rational explanation. Pitäis sen tulla, jos se toimii. This is the case we must solve. Se tulee siihen oikealle yläkulmaan just tullakseen. Sitten se ei toimi. Casey, the cult of trees perform rituals to create monsters. Doesn't look right. Okei. Okay. Ihana teepannu. Ai niin, tuolla Mindpalaceissa vai? Ai tossa. Niinpä se on. My first ever prank on Casey. A true classic. Mitäs tuo ahma ollut pöydällä? Katos vaan. Niinpä se onkin. Sitten täällä on viskiä näköjään. Casey's favorite brand. Tastes terrible. Single pot still Irish whiskey. 12 years. Näin se on hirveän paha voi olla. This mug always cheers me up. Not the worst, mom. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay?
Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. Num. We'll do what we can, man. But that's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Yeah, right. Well, that's all crazy talk. Monsters aren't real, and what do you mean the sheriff disappeared? Like poof? Huh? He's gone? I need something to cut this. Demuru. Limppari voisi ottaa. Joo, onko se änänästä? Jos ei, niin tuo joku toinen. Nesteytys. Munkin pitäisi ottaa semmosia, mitä toi laittoi toi velho, että nesteytä ja venyttelee semmosia juttuja tuonne. Joku ostelee semmosia palkintoja. Se ruokakin tää jossain vaiheessa. Joo, mä varmaan jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa pian. They're a fine pair. Väritulppia. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide also. It's bear season. What the fuck? Oh no, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right, I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Jaakko. Many local attractions have Ilmo ja recently Jaakko. become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. The cover. We have bolt cutters. Oh wow. We have Think of bolt everything. cutters. And we'll Ei take saakeli you mitään. anywhere. Hiking through the scenic Elderwood Ne on niin National feikki Park. näköistä toikin, vitsi. Kävelevät green screeninä. Oi oi. Ihan Max Payne 2 vibat tulee niistä vitsin Pink Flamingo jutusta. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Ai niin näitä voi katsoa täällä sitten. Oh dear. Okei. Tuo seriffi ei varmaan ole kovin pätevä seriffi, kun onko se kyykkynopi? Ei. Niin se näpyttää vaan tuommoista ruutua, missä on taustakuva, mutta siinä ei mitään ohjelmaa päällä. Ja tää on vielä vasenkätinenkin tää kaveri. No se nyt ei ole mikään poikkeus. It's in the details. Katsomaan TVtä, kun tulee biisiä radiosta, jep. My client has been held here long enough. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson.
Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Mercado won't roll over on the issues. Katsotaanpa, miten tämä timpuri tekee täällä. Kypärä pääsee kaikki. What the fuck is he doing? En mä liiku tästä, mä haluan katsoa, että tapahtuuko se mitään muuta kuin tuo hakkaa taas samoin pari lautaa tässä. Immersion busted. Tämä on niinku se Jenkkilässä joskus oli semmoinen juttu, tämä kuuluu, että satamatyömaalla tai semmoinen harbor worker oli ollut 30 vuotta töissä. Ja se oli kantanut samaa semmoista painekyllästettyä lankkua koko sen ajan, kun se oli ollut siellä töissä. Se oli niinku kannellut sitä aina, kun joku oli kattonut, näyttänyt työskentelevältä. Ja sitten 30 vuoden jälkeen se oli hukannut sen lankun, tai joku oli vienyt sen pois, tai joku heittänyt roskiin, niin se jäi kiinni siitä. Sitten sai potkut. Niin toi näyttää vähän samalta. Kypärä ja vasara ja paukuttaa vaan samaa lankkua. Hello. Well, hello. Yhtäkkiä varmaan pieni jalottelutauon tossa, niin mä katson, onko mulla täällä kaikki tällä pause-screenillä kohdallaan. Pause-ukkelo. Mihinkään tää menee, jos mä laitan päälle? Tulee tohon. Vähän liian iso. Tässä näin. I'll be back. I'll be back. Ja tosta vähän venytetään sisässä. Tossa on tuo suomari. Mikä se nyt on? Äänikin tossa, jos haluaa laittaa se. Mutta mä ajattelin, että mä laitan tuon arcade loopin tähän, niin se on media source ja musiikkiko se on nimeltään.
Toi toimii ihan hyvin. Mä pitää ottaa vaan groupiin ton kanssa sitten. Missä sä oot? Pause yhtälö. Arju. Tän groupiin nääni. Cover my camera tai joku. Jos mä laitan näet molemmat pois päältä, niin just. Nyt syöty. Nice. Oliko hyvä ruokaa? Mäkin lähden töihin. Kiitos ja palataan. Hyviä röihetkiä. Kyllä. Pikku breikin pien tässä. Mä laitan tän päälle tässä. BRB. Saako näitä muuten järjestetty näitä audioreitoja silleen, että ne ei olisi tolle audio mixer vertical layout. Ei. Toi ihan paljon järkevämpi ton vertical layout. Tässä pikkunäkymässä ainakin.
Näkee paljon paremmin noin. Tuosta nyt ei ääntä olekaan tuosta taustavideosta, mutta... Anyway, kävin viimein kaljakaupassa. 8 kappaletta laagereita hain. Masterblade laageri on loistavaa juomaa. Riippuu vähän merkistä kyllä. Minkälaista laageria tuli haettu? Tuosta tosiaan puuttuu se ääni. Mietit, pitäisikö mun... En mä jaksa nyt pelata. Mä voisin säätää lopuksi vaikka vähän OBS ja näyttää kaikille, miten noita juttuja tehdään. Jos kiinnostaa. Puisto. Grand reopening. The Founders Park was relocated here as our small town keeps growing. We are sure you find this placement for the park every bit as wonderful and relaxing as the previous one. Welcome to the new and improved Founders Park. Uluja. It's so quiet here now that Hubert and Hester flew over the Rainbow Bridge. Do you fellas ever miss them? Take it easy. Do you miss your parents? I know I do. Puluja. No useampikin pulu. Some sustenance, my little ones. It'll keep you warm and full of energy. No ei nuo puluja, kun nuo... Keep you soaring in the Mitä nuo on? Mustarastaatako nuo? You don't want to plummet down to the ground. Vai korppeja? Now why'd you go and do that? Stomping around like that and scaring the poor little things. Hiirun taustalle välillä ei mitään. Sä haluat jutella mun kanssa enää. Hehe, mitäs täällä on? What's up? Muistin sitten siinä ykkösessä niinku oltiin kans joku tän näköisessä paikassa. Ihan varma. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Where's our car? There it is. Pääseekö tästä muuten ulos? Ei, bolt cutter sit tarvii. Percolated Coffee World. Welcome back. And did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Cauldron Lake. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. Yes. Huh? I just wanted you to have all the facts.
Ei voi mitään. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Nyt kun on se tarina menossa, niin jää sinne istumaan vaan, et sä sinne kuule. What's with the white van? Nyt on vähän huono The hetki. page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Tää nätti. Beautiful, beautiful. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. Saunaan vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Sä oot tykännyt koneesta. Nordic. I bet a family. Nice. Ainut juttu, se varmaan on ehkä joku Windows 11 juttu, mitä mä en ymmärrä, niin on kun Windows 10 mä laitoin vaikka selaimen päälle tuon, niin se aukesi silleen blim blim, kaikki toimii hienosti. Niin tässä vähän lagailee nuo selaimet ja tällaiset. Muuten toimii kaikki hyvin. Että varmaan joku asetus on pielessä. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Hulla, Karjalan piirakka. Perkele. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. That's all I've got for the moment. Let's get to the murder site, Casey. Murder site. A lot of things about this case keep bothering me. But one Mä oon miettinyt semmoistakin, että sitten jossain vaiheessa kun innostuu, niin hommataan tähän kunnon semmoiset tietosukkapöydät meille ja tuohon on semmoinen kolmas monitori vielä tuohon päälle.
Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Picnic area 1. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. Casey, just in case, Casey. Just in case, Casey. Niin. Päästään niin sanotusti jännän äärelle. Sanoit sä jotain? Ootas. Oli tuossa se. Pitikö katsoa nopeasti vaan, niin en laittanut pausiskriinissä päälle. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Hui saakeli! A presence. Nightingale isn't far. Miksi? Vittu, kun tässä on tehty hyvin nämä äänet. Why are you running? Why are you running? Naksu! Jumala. En yhtään onneksi. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight
burn the dark stuff away. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Se ei näy kun näytä, että se nauhoittaisi. Nauhoittaakohan se ollenkaan sitten? As if the light had manifested them. Mitä varten se sekoilee? Okay. Laitetaan sulle OBS, niin sä voit milloin vaan aloittaa nauhoituksen. Se ei tarvitse miettiä tommosia. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Oli hyvät äänet. Oi. Joo, me saadaan se toimimaan sulle paremmin, kun vaihdetaan yksi toinen ohjelma siihen, kun en taas osaa ajatella, että se toimii noin huonosti. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Onko tänne tullut lisää juttuja vai? Junk in the forest. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And boy, what an eventful day here in Bright Falls. By now, we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this darn rain with them? Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So, I reached out to our top meteorologist for a weather update. She never responded. But I have her Uncle Tapio on the line from Watery. Tapio, are you there? Yes. Great. And Tapio, what kind of weather can we expect today? Rain. That definitely seems to be on the menu.
How about over the next week? Also rain. Right. Care to elaborate? Any chance the sun will poke out in time for Deerfest? No. That's Finnish for you. Deerfest is coming, rain or shine. And that parade lineup is looking dandy as ever. Yes, I like this parade because they have one float in the shape of a swan. Long neck and everything. A very large swan. Ah, so you're a fan of swans? No. No. Onko se siinä? Se kyllä oli niin suomalainen. Hetkinen. Vois voi jotain lisättävää. Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. This fuse is busted. Ai mun pitää etsiä jotain roskien sijasta jotain. Tuli muuten vastaan sellainen homma, kun katsoin näitä OP-sopimusta, että kameran pitäisi olla silleen, että sun kasvot on keskelle päin. Tuli muuten vastaan sellainen homma, kun katsoin noita OPS-juttuja, niin kameran pitäisi olla silleen, että sun kasvot on keskelle päin, jos vähän kulmaa kamerassa. Keskelle päin, jos on vähän kulmaa kamera. Kameran pitäisi olla silleen, että sun kasvot on keskelle päin, jos on vähän kulmaa kamerassa. Ilmeisesti paremman näköinen, esteettinen näkö. Miksi sä laitat tommosen tosielämän karvaturan mulle ADHD-ukolle luettavaksi tonne? Mä en oikein... Ei hyvänen aika. Ei hyvänen aika, mies. Don't do that to me, please. Tää on flipattu tää kamera sen takia, että mä voin... tehdä näin. Jos mä Sä kirjoitit, että on tosielämän karvatura. Ettei sillä lailla, että katsot vähän niinku ulospäin kuvasta. Joo. Voihan mä tää flipata toisinkin päin, mutta mä sitten voin enää pielentää mun estetiikka. Tarkoitat niinku näin. Transform... Missä sä oot? Näin. Siis mun pitää tehdä näin. No ehkä mä tälleenkin osaan tehdä. Hei, älä sano mitään, jos et halua, että mä teen jotain. Your fault. Ootas hetki. Laitan tästä pausastakin ton toisinpäin. No itse tässähän se ei tarvi olla toisinpäin. Tarviiko? Tarviiko se olla toisinpäin? Joten tälleen tonne. Tälleen tonne. Tässähän se voi olla tälleen päin. No ei, kyllä se ehkä kannattaa olla siltikin. Oho. Don. Strip horizontal. Nyt se on silleen päin. Elikkä nyt jos mä näytän tekstiin, se pitäisi periaatteessa oikein päin. NNS. Mutta nyt mun pitää sitten mennä tännekin. Täällä varmaan näkyy no signal, kun mä menen tänne. Jep. Ja mun pitää mennä tännekin. Nyt sitten kääntään tää.
Tää on kaikki naksu. Kato, siis mulle sanot jotain, mä rupean tekemään. It just works like that. Ei kannata sanoa mulle, se haluat, mä rupean heti hösöttään sitä. Noin. Sitten pause, niin tohon pitää kans laittaa. Tästä muuten puuttuu itse Elkato. Adidas toi. Media source, ei kun video capture device at existing Elgato. Laitetaan se tonne. Transform order smooth to bottom, noin. Oh, crap. No. Nyt on konsolinäkymäkin siinä. Senkin silmäkarkki. Kirjoitin siis omaa ajatuksenjuoksua. En mä meinannut, että sun pitää nyt sitä alkaa säätämään. Nyt. Kyllä vaan mieleen. Voihan se olla fiksu toisinpäin. Toimii, ole hyvä, niin senkin silmäkarkki. Joo, jos sä sanot mulle jotain, että pitäisikö tehdä tälleen, niin mulle käy silleen, että mä teen sen saman tien, mä testaan sitä, koska mä oon tämmönen ADHD-friikki, joka tekee kaiken. Anyway, ton vois poistaa Flamella, mä en tee enää mitään. Random image mä pistän piiloon, niin mä laitan tonne ton media sourcen ja add existing, ja täällä pitäisi olla se taustavideo, ok. Tää voisi tässä konsolinäkymässä tää voisi olla tämmönen. Ja toi tarvii vaan heittää tonne transform to bottom. Ja leikkaa tosta vähän. No. It's perfect now. Ja sitten mennään nyt takaisin pelinäkymään tosta. Kuinka muuten tollasen taustakuvan saa kameralle? Sä laitat taustakuvan sinne vaan. What do you mean? What do you mean, man? What the fuck do you mean, man? Anyway, Friday, Mitch told me today that her family is moving away. This sucks. I haven't even told her that I like her yet. What's the point anymore? She said her parents want to get better jobs and get her to a better school in a big city. I guess that's fair. Who wants the same pride fucking vittu mä osaan. Kauasta 2 tuntia 20 minuuttia. Mä voin kohta näyttää. Sunday, so I told her. She said thanks. Fucking kill me. Monday, I snuck out again. Last night again. Went to the big house by the lake instead of just watching it from here, like I always do. Instead of just sitting around like I always do. Screw that. Anyway, something weird is going down there. I'm going to find out what. I'm going back there tomorrow with better gear. I bet I can find a way inside the building. Take some photos. It's gonna be epic. Mutta mitenköhän muuten... Ihan mielenkiinnosta. Niin pystyykö tässä tekemään niinku new window tai jotain? Ei tässä varmaan pysty semmoista tekemään, niinku, että tekisi niinku uuden OBS, mistä näyttäisi OBS. Mun pitää täyttää vaan source, missä mä näytän OBS, ja sitten se näyttää freaking weirdilta, kun mä näytän sitä OBS. Mä voin siis yrittää näyttää lähinnä. Sama kai se on. Nothing here. A lunchbox again. Who's leaving these out here?
Mä oon vaan seurannut ohjeita ilman, että mulla on hajuakaan, mitä mä oon tehnyt. Sillä mä oon kaikki mun jutut laittanut. Joo. I know the feeling, man. Onks mä nyt liian isona tuohon chattiin näin? Tuo chatti on tossa. Onks mä yrittänyt itteni vähän liian isoksi? Nyt on ehkä parempi. Mä voin vaan osoittaa tälle, että toi jätkäni saa mun sydämen sykkimään. Ja silleen. Onko tää liian pieni? Kumpi on parempi? Olisiko silleen, että just pää hippoo tota pelikuvaa? Olisiko tää parempi? Olisiko näin hyvä? Totta. Onneksi vaan sydämme. Sykki se muuallakin. No ei vaan. Niin hei, kysymys kuuluu. Onko tää nyt... Hetkinen, ei musta tuntuu, että niinku tämäkin boksi jotenkin liikkunut liikaa tänne. Toi tossa. Noniin. Anyway. Missä se upgrade oli? Joo. Nyt on hyvä. Yes. Tämä luinkin jo. Tässä ei ole muita sivuja. Miksi? Mä panen tabia, kun pitää panna eski. Täältä päin löytyykö? Täältä mä tulin. This one looks good. People should really stop littering, though. Ui saakeli! Te voi säikätä pieru. Niin kun tossa tuli pieru ääni naksulla. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. Ei nää muuten eroa, mutta toista voi muokata, toista ei. Mun mielestä. The smudged line on the heart. Onko se Mythic vai? Recited from memory. The words onko se Mythic toinen? I brought you the heart, witch. Show me the terror. Siinä lukee se. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. Kato, tää oli hauska, kun ikinä ollut tämmöstä tilannetta, kun mulla tolleen. Ai sulla on sillä... Ikinä ollut tämmöstä tilannetta, että mulla on kaikki parhaat. Se on sitä Oskarilta saatu. Oskarilta, eikä sitä voi muokata, se on myytti. No miksi se on oranssi tuo? Kultaisia aseita, niin kuitenkin sitä voi muokata. Joo, se on se oranssi on se, mitä voi muokata. Sä löydät ne tuosta, mutta mä mietin mikä ero onkin kultaisilla kanssa. Mä luulin, että niillä on tommonen ero, mutta mistäs minä tiedän. Joo, mä en tiedä mitään mistä. Kun en mä... Kato. That was the answer I was looking for. Pistoolinpanoksia. Tässä kohta lähtee reeneihin. No joo. Mitä mun pitää tehdä?
Lintu, opettele pelaamaan. Juuri näin. Interpreted pages meaning. Pitääkö mun tehdä täällä jotain? The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Okay. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. Oh, ihana avioliitto. Don't you worry about it. Ai se General Store on tossa. Hyi saakeli, kun hyvin tehdyt äänet. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. General Store. Vitsi naksu, onko pakko pelotella pieruilla se? Ui saakeli, mies se tekee. Voi! Occultist. A monster. Like Nightingale. Lady... Check with Lady Fortuna at the counter. Okei, tässä on koodi näköjään.
Mä en ota tota ennen kuin... On pelottava asia, koskaan tiedä, että milloin koska paskapä iskee tuulettimen sepä. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They'd been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Right. Counterilla Lady Fortuna. Don't forget update code. No on kaikki mennyt 705, 713, 715, eikö 705, 713, 717, 723. Onko tässä niinku joku väli, mikä se menee aina? Eli toi on 2. Eiku. 7. Menee eteenpäin toi. Sitten se menee. Seitsemän 5. Toista 7, 17. 2, 3. 7, 3, 9 varmaan. Joo. No niin, se on 7. Mikä se olikaan nyt sitten, että 7, 3, 9 tai 7, 4, 5. Pitäisikö katsoa se haulikon sieltä ensin. Tässä on. Seitsemän, 3, 9 vai mikä se oli? Se. Quick slot. Heips, moro ja jotain muuta kaikki tasapuolisesti. Onko ala nyt ihan varmasti hereillä kakkosen painamisen suhteen? Sitä se on hyviä kysymyksiä sieltä. Onko se quickslotti missä? Miten näitä mukaan S-sainataan quickslotteihin? Se sanoo, että täältä voi jotenkin S-sainata items gear. Mutta ei tää niinku... Ei tässä niinku... Aha, okei, täällä on 1, 2, 3, 4, mutta miten noihin laitetaan? Ja mistä tuo tulee tuo inventory controlista? Niin, miten tää laitetaan siihen? Tää on muuten ihan Resident Evil 2. Tää on nyt sitten 2. Tää on 1. Eikä tää on 1. Tää on 2. Noin. Joka on tuolle tarvetta tuolle suomarihaulikolle.
Siinäpä Text tuo. on the heart is clearer now. Legible. Sounds literary. But what does it mean? The wave crashed on far side of mirror brought you. Joo. Ja kysymyksiä. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Täältä taitaa päästä nopeammin. There is suddenly a light over here. Ui saakeli. Mä aloin tästä hipsimään. Kiitos striimistä. Hyviä pelejä. Hei, niin sun pitää lähteä treeneihin. Mä olisin näyttänyt sen OBS-jutun, mutta mä voin näyttää sen joskus myöhemminkin. Toki. Ei oo lamppua sitten enää yhtään batteria. Miten näitä käytetään, näitä medikittejä? Nonni.
Keritään myöhemmin. Missä se Saamari noidan kyltti nyt on? Osa. Tää lähtee kohta itekin reinailemaan ulos lumeen luontia. Hyhy. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Jos kyllä käy katsomassa kuitenkin, mitä tuolla järvessä tapahtuu. No sinne ei pääse takaisin sitten enää. Okei. Okay. Whatever. What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. The rider went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside, into the lake. Nightingale was there, one of them. The dark presence, Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place, wandering in the shadows, muttering to themselves. It's dark. I'm lost. Joo, pitää katsoa kohta. Who am I? I can't remember. It's cold. Premium cabins for rent in Bright Falls. Who said that? Can you hear me? I need help. Pitäisikö se kuitenkin johto laittaa siihen, että se toimisi paremmin johdolla? What did I do? You must dig it out. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Mä tämänkin katon. Nightingale's heart.
Minulla ei pattereita sitten enää yhtään. Eli ei maha mitään niille ukoille, jotka tulee mahdollisesti vastaan. What the? He's here. Nightingale. Trapped here. Who escaped? Danger. Who is that? That would It's be like Alan. they're coming in over a bad signal. Nightingale's badge. Eikö mulla yhtään pattereita vai? Painkillersia on. Shotgun ammo. I don't have any batteries. I can't defeat him, sorry. No äänet on virhe. Tarkoitatko sä niinku noita blerppejä vai? Ei ainakaan vielä kukaan spämmännyt niin älyttömästi, että pitäisi laittaa jäähylle, mutta... Rameet jumittaa tuntia 15 fps:ltä, tämä vai? Se on 30 fps. Itse asiassa ei se ole 15 fps, vaan se on 30 fps. Sä oot vähän sätänyt täällä. Tuntuu. Joo, siis se on 30 fps laittaa tuo striimi ulos. Voin mä laittaa se 60, niin se vähän ehkä... Mä en tiedä, pystyykö sitä muuttaa kesken striimi. Hyvä pointti muuten. Katsotaan. Ei pysty kesken striimin laittaa 60. Mä ajattelin, että käytetään 60 vai 30, mutta mä laitan se 60 seuraavaan striimiin varten. No se on 30 fps niin. Tämähän pyörii mulle jotain 100 fps täällä, että... What the hell am I supposed to do here? I don't have any batteries. Saiko jostain pattereita saa?
Hui saamari. Voi vitsi! Voi olla, että enemmän härpäkettä, niin sen takia vähän jumattiin. Ai niin, sulla enemmän härpäkettä, vai mitä tarkoitat? Pätkiikö tää jollain muilla toi striimi? Nyt vaan ihan rupes kiinnostaa itteni. Pätkiikö striimi? Hetkonen. Hetkellisesti. Miksi se silleen tekisi? Yhtäkkiä mulla oli 6 taskulampua. Frameet tippui hieman. Niin, eli tää striimi droppaa frameja. Okei. Okay. Tuolla oli niitä pattereita. What the fuck? Juuri näin. Mulla ainakin tuntuu, että tippui 30-25 hetken sitten nousi taas, kun menit yhden kohdan ohi, mistä aloitin siinä kivellä. Mulla peli pyörii hienosti täällä ja toi OBS näyttää, että se pyörisi hienosti tossakin. Onko sitten jotain frame droppia tossa vitsiä tämän välillä? Pitäisikö mulla ottaa bitratea vähän alaspäin, se voi korjata se, mutta en mä sitä saa nyt laitettua tässä. Noniin. Täällä.
Oota, mä luen kohta Lordbrokki, nyt on vähän tilanne päällä. Jaha. Ois. Varmaan hetkellisesti tukki se lähetyskanava vaan, kun tuli enemmän tietoa läpi. Nyt ainakin kivasti meni ilman pääpainokimpistä. Hyvä. Joo, pitää bitratea varmaan laittaa alaspäin, taikka jotain, tai FPS nostaa 60, laittaa bitratea alaspäin, niin se varmaan tekee semmoiset, että se toimii paremmasti. Missä? What the fuck? Kuolihan se oli. Tuli sitä bitrate isommaksi 60 fps auttaisi, mutta en olekaan streamerien tilitä katsotaan. Niin mäkin ajattelin, että varmaan. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? To escape. In danger. The dark presence. Yep. Danger. Thanks. Got it. Hey! Alan. Hey! Alan! Steve! Alan! No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name... Nyt kun sulla on uusi kone, mitä teit vanhalle? Joo, eli Evelle annoin ton vanhan koneen. Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13?
Mitä veikkaatte? Mutettaako Twitchi tää? Ihan varmaan mutetta. Kiitos kaikille striimistä. Se oli tämä peli siinä. Joo. Kakkoschapteri loppuun. No, loppuri. Eikä me oo siinä kuunneltu ihan tarpeeksi musiikkia. Anders, where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Missä? Crazy. Nyt lähti kyllä liikkumaan. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Näytti Mr. ihan Wake, loppukariitilta, this is niinpä. Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there right after I take a look around. No. If the flooding's Kuuluukohan receded, tuo? there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Investigate the previously flooded area. How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the same. Should look around. Yeah. With the flooding gone, could be further clues out there. It's getting The dark. flooding disappeared very suddenly. You have a I flashlight? wonder if there's any connection to the overlap. It's not safe To without a light. Nightingale. I have a light. And a gun. Tää ihan alussa, joo. Kakkoschapteri loppui just äsken. Pages. If you see pages Just löydettiin vasta writing, Alan you Wake must itse take tässä, them että and keep them safe. sen verran Our alussa. lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Oh! What the hell was that? Olisiko älä vasta? 3 tuntia pelattu vasta alussa. Tässä on ollut kaiken näköistä. Eikä mun pitäisi nyt siis tutkia tää previously flooded area. Tarkoittaako tätä aluetta tässä vai? Vai ihan tuota metsäaluetta tuo? Täällä mitään ole. Mulla aina kestää näissä peleissä vähän. Hakkasin mä Dark Soulsissakin yhtä. Oho. Yhtä bossia 5 tuntia. Mulla aina välillä vähän kestää näissä. Joo, ilmeisesti pääsee ihan kohta. Ainakin mä näin, kun Jussi tätä pelasi. Pääsee. Mä muuten kohta raidaan Jussi, se pelaa Resident Evil 8, jos mä oikein katsoin. Älä ite tosta lumihommiin. Sitä mieltä minäkin. Pääseekö tonne tutkii?
Mä voin mennä oikeaan suuntaan. A creepy twig sculpture? Striimaisin mun pelisisältö on vallan viihdettä ja katsotaan, kun koluna jakokolu ja murka ja kurma läpi. Joo. Mulla on vähän samaa Ressa 4. Mä vaikka pelasin joka kerta, kun mä pelaan se monta kertaa läpi, niin silti vielä koluan kaikki paikat sinne. Is that the cult of the tree symbol on it? Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. The cult doesn't see their victims as people. They look like us, but they aren't. They're just like animals, and it's our hunt to hunt them and gut them. Onks mulla nyt? Mä yleensä koen, että opin peli vasta siinä vaiheessa, kun se lähden loppua. Ei ollut häppöinen lukko kyllä. I am not revealed. Tästäkö? Hei, come on lady. I can't walk over it, it's too high. Kävellä, ei pysty. Ei pysty. Ei pysty. Toi on vähän nyt kyllä tekaisemalla tekaiset tuo. The reality-changing influence of the dark place flowed like water flowed. Riippuu pelistä. On niin kauan pelannut, että tietyt asiat menee kohtu itseksi. Työssäkin pelissä sen verran erilaiset kikkailut, niin se joutuu aina opettelemaan asiat uusiksi. Jep. Mulla esimerkiksi kun monipelien striimaaminen mulle on hankalaa, koska tässä voi pystyä juttelemaan samalla, kun joku kutskene juoksee tuossa, taikka sitten voi pistää pelin paussille, jos tulee, että pitäisikö lukasta tuota chattiakin. Sen takia mä en paljon striimaa nykyään enää monipelejä. Että voi sitä joskus pubkia ehkä ja tämmöisiä. A ghost of a witch ripping a man's heart from his chest. Two brothers murdering the neighbors and hiding their sitä paitsi se on paljon mukaampi kuin joku kettuille, kun mä oikeasti osaan yksin pelissä pelata. Mutta sitten se ei ole yhtään kivaa kuin joku kettuille, kun mä en osaa pelissä pelata. These were the sites where the overlaps came to be. Mulla oli pubkia edes asennettu tässä ulkona, pitäisi varmaan asentaa. Tää menee nyt tästä, jos mä lähden tonne, niin ulospäin. Tonne ei pääse. Otas mä täällä on. Deep Rock Galactickeita, jos hommat Little Company. Mulla ja boksilla on, no, sä oot hyvä säätönä. Joo. Mähän boksikas pelattiin aika paljonkin Deep Rockia. Oota säkin mun kanssa Deep Rockia hyvän aika pelan. Previously flooded area. Siis, eiks mä tutkinut sitä previously flooded areaa nyt sitten? Tämähän ei ollut flooded area enää. Manuscript page. He'd been on the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you.
I'll make you pay. You're in over your head. He descended into the tunnels, from the Dark City, into the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. Something, a presence, rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The rider's cult waited for him there. The cult of the word. Occultists lean close. I carry his words close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. He was there, but he was risen. Sent to find the light switch up from the lake that was not the lake. Tuon mä kävin kattoo jo. Niin taisi jo päästä tältä hittoa. En mene tän syvemmälle. Höh. There's a deer. Tännekään ei pääse pitemmälle. Vieläks? Alan on täällä. Oh. Hello, Alan. Tossa on joku mesta. Pitääkö mun tonne mennä? Mä lähden täältä taustalla iltalenkille. Kiitos ja kiva pelailu. Hei, kiitoksia Kaneli, kun olit mukana tähän asti. Tonne ei varmaan sitten pääse. Kiitos, kun olit mukana tähän asti. Always appreciate. Munkin pitäisi lähteä tästä lumihommia myös syötytkään mitään vielä tänään. Previously flooded area. What's the previously? Tuolla on flooded area niinkö? Tämä. No toi. Joskus pelitie mennessään, mutta vielä on iltaa kyllä. Kaipa se on tänne päin vaan lähettävä. Kello on kohta 6. Joo, mä lähden kohta lumihommiin. Mä tän pääsen vaan soituspisteelle. Niin. Joo, kiitos. Valkosipuliako? Valkosipuliako? Ja, nyt ollaan taas pimeydessä. Pääseekö tästä nyt sitten tonne vasemmalle vai? Eastwise. Okei. Okay. Nice to know. Ui saakeli.
Heittoa. Even the animals are turning into monsters. No joo, siis tietysti yhtäläisyyksiä, mutta niistäkin saattaa jotain pieni eroavaisuuksia, vaan tietysti oman opettelun. Aina on muuttuvia tekijöitä. Niin siis peleissä, kyllä joo. Varistoja, hyvä. The cult is leaving supplies around for themselves. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Okei. Ei aukea tolle ainakaan. Hienosäätä tarvitaan melkein aina, kun alat pelaa jotain uutta. Mä jouduin hienosäätä ainakin, kun jatkan pelaa Farframea. Pelaan sitäkin vasta 2013. Jo, sehän on vanha peli nykyään jo. Stash key. Okei. Okay. That's cool. Alright, alright. The cult is watching right now. Cool. VGA Plants version 3 pelannut vasta 91 vuotta. Hei, milloin me nyt... No samasta vuodesta asti mäkin on pelannut noita. Vähän saman tyylisiä pelejä. Kyllä tässä on tullut pelattua tarpeeksi. Itekin. Ootas nyt saaks tän jotenkin quickslottiin saa? Otas vaikka 3. Propane tank. Okei. Okay. Kuusi vuotta. Oonhan mä nyt menossa semmoisen, missä mä en ole käynyt aikaisemmin, kyllä. Fishing gear. Today's catch. Yellow perch and mid-sized pike. Almost caught at the lake throat, but it gave me the slip. Saw an out-of-towner walking around in the woods just before sunrise. Had binoculars on, or a telescope or something. Taking notes, didn't notice me. Good, don't need attention. Today's catch, just an old rubber boot. Some of the old regular creepies roaming around again. Avoided them as usual. No one notices quite old fisherman, not even the fish. Eskit.
There's something written here. A poem? Or a riddle? A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. 1 bird for light, 2 for darkness, 3 birds for fight, 4 for struggle, 5 birds for injury, 6 for misery, 7 for the ending, whatever it may be. Okay. One for the bird for light. Nope. Doesn't make sense. Kokeilin nämä kaikki läpi ja siinä, mutta... Something feels different. I should look around. A charm. Cute. It'll go great on the bracelet Logan made for me. Huh. That was strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, Egea Planets on kierrospohjainen, se on Play to Email alun perin, jos isäntäkomekki, se kaikkien pelaajien kierrokset käsittelee ja sitten yhtä aikaa sitten lähettää uuden kierroksen ja sitten pelaajille käsittelyn jälkeen. Eli kukaan ei pelaa omaa vuoroa, odota sitten toistella vuoro kierrättää, oli sun kierros sisällä tai ei määrättynä aikana. Kierrokset juoksee yleensä vain kerrasta viikosta kerran päivään, okei. Joo, mä oon noista kuullut, ihan tommosia en pelannut. Mulla oli pidempi tauko lähes 7 vuotta sitten pelaamisesta, kuten monet asiat päässyt selkeä opettelemaan uudestaan matkan verran tehty jopa muutoja fanitaideteoksia. Joo. Jaetaan tää musa. There's a wuffe. Tässä on kyllä nämä aseet aika hyvin tehty mun mielestä sille, että on semmoista potkua niissä. Tää ei täyttöä mitään. Nope. I need a key. I need a key for that. And I need a key for that too. Private cabin. Perhaps I should check that out first.
Okei. Okay. Mä olen pelannut koko pieni ikäinen 86 lähtien, aloitin C64. Mun ensimmäinen pelikone taisi olla Amiga. Atari. Mikä Amiga? Mikä Atari? Amiga. Serkulla oli sellainen. Huh? From Alaska to British Columbia, Washington, Oregon, and all the way to California, the Pacific Northwest area spans over a diverse range. Here you'll find 59 threatened or endangered species of plants and animals, including the mighty orca and wild grey wolves. The Pacific Northwest region ecosystems are wonderfully diverse. They include mountain areas like Cascades and Olympic Ranges, as well as dense forest around them. In the west, there are several islands and dry desert plateaus. How do you say that? Plateaus over the east. Some of the common wildlife culling the Pacific Northwest. Their home are robins and seagulls, squirrels and otters, cougars and deer, coyotes and raccoons, salmon and blue herons. The marshes and the ponds of this area host an impressive variety of fauna. Magic trees like black cottonwood, big leaf maple, and Oregon ash thrive in the wetlands too. It's truly the nature lover's paradise. Amiga 500 C6. C6 C65. C6 tuli aikanaan pelattua rivoa peliä. Plateus. Manuscript page. An overlap of the dark place needed a push from both directions to manifest itself. Reality in our world eroded by repeated dark lore tied to a location. And a counterpoint, a work of art, a horror narrative crafted in the depths of the dark place, connecting to the story on the other side to reach out through the weakened veil. A story of a lawman whose heart was cut out of his chest. Two corrupt men killed by their own twisted ambition. A haunted old woman drowned in a bathtub. Twisted reflections on the other side of the mirror. Arcs stabbing through realities, amplifying the influence of the dark place. Plateaus. These elements working in conjunction made a trickle that became a torrent, a wormhole, a vortex, and the art, the map, became the nightmare territory where the dark place encroached on our reality. A blanket over it, where they all overlapped, causing reality to twist and loop like a bad dream, remolding anything and anyone within its dark horror design. Täysin. Plateaus. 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 Anyway. Tää menee tuonne päin. Olisiko tää mökki tutki kuitenkin ensin? Lumityöt kutsuu. Ne kutsuu koko ajan, mutta kun ei ole savepaistetta tullut, niin vitti lähteä tuolta jostain Erikin persestä asti tänne. Juoksemaan uudestaan. Täällä on vähän sotkunen. Sotkunen on kämppä. Aha, no tuo on vaikea. 2, 5, 4, 7. Tää on kunnon vanha tietokone. Experimentation update. Dear Dr. Marmont and Dr. Marmont, here is the promised update on the project expeditions
Experimentations. The test items were plastic animal figurines, teddy bears, toy cars, baby dolls. The iconographic nature of the test items was hypothesized to be beneficial for these research purposes. Test results negative. I will continue testing with more advanced items and scenarios. No response from you is necessary. Dr. Eugene Campbell, PhD, lead researcher, Department of Parafiction Research. Okay, Project Nursery Rhymes working title. I have received your favorable review of my project proposal. Proposal. Thank you. I need not remind you that my academics is as well recreational expertise in mythology, folklore, and writing will indeed lend the needed credibility to the project. In both leading it and creating the testing material, Dr. Eugene Campbell, PhD. Siellä oli siinä. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. There is nothing else down here. I gotta go upstairs. Olen siis ollut syntymästä asti pesun kanssa nyt sama vika. First time I saw a computer, I was hooked. And I still play more DOS games than anything else. So I understand completely. Research into the reality-altering effects discovered in the Cloud Lake area, utilizing fiction and art as source, and then manifesting results into existence. Methodology. The FBC's, the Federal Bureau of Control, is intended in this research project is to experiment with nursery rhymes, hereinafter referred as fiction. Mitä muru? Hola! Kaikki kunnossa. Oli vähän lentänyt vettä. Mistä teet pesukoneeseen? Katsotaan kestättekö. Yeah, the FBC's intent in this research project is to experiment with nursery rhymes hereinafter referred as fiction in attempt to recreate the conditions under which the writing would become reality. The hypothesis is that there are two ways in which fiction affects reality, either by reflecting events that have come to pass but are not known to their later creator, whose act of creation therefore becomes the catalyst for these past events, after which they serve as the source of their own inspiration, or but the fiction itself being the initiating force. In its present timeline, using the creator as a conduct in this experiment, you will create a nursery rhyme text with a specific function and then use the depicted dolls and symbols as needed via carefully testing process with the purpose of the story told in the fiction manifesting in real life. A variety of combinations involving the dolls, symbols, and rhymes will be tested in order to collect large amounts of data with the hope that pattern will appear. Methods will be adjusted the testing based on our results. Kuoputkin ei ollut kevyimmästä päästä. Niitä nostelun jälkeen ei tarvitse enää kuntoisella, se on totta. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more.
Ai niin, mulla on muukin keissi. Nursery rhymes. Creepy dolls. Mysterious rhymes. No weirder than anything else going on, I guess. Oh shit. The FBC is definitely playing with things they don't fully understand. And that always goes well. Nah. Okay. Okay. Cases, Cult of the Tree. That's not right. Okay, I have that case complete, then that one. Keep trying. Yeah. Alright. Nonni. Sen verran pittityn nörttistele pesussa on testattu. Test sites in Galton Lake, location arrangement. Witchfinder stations, Dream site, Galton Lake rental cabins. Okay. Wolf doll. Alrighty then. Another one of those rhymes. A hero brave and strong left home to bring a right or wrong. From the woods came a wolf so greedy and hungry that he ate what he found in the house without a host. The hero returned to find she'd lost the thing she loved the most. Wolf, hero, and crow. I would think that should be the crow. 1 hour later. 1 hour later.
Jos lähtisi kulumassa yhdessä Purmolkin kanssa puhumassa paskaa, kun Medic pelaa samalla taustalla. Ei oltais, niin ei oltais. Ive vaan just näin. Left home to right around. Joo, meen kun mä löydän tallennuspaikan tästä. Hero? Doesn't look right. I don't know where to put this guy. Hero goes. Hero? Okay, is that like the wolf doll? Doesn't make sense. Okay, let's try wolf there. Ugh. Wolf there. Think, Saga. Come on. I don't know what to do here. Think, Saga. No. I can't say, right? Have you ever had a dream that you had you could. Oi voi. Mä en silleen perillä tekniikasta ymmärryskykyä eli siihen puoleen nöytteyttä, mutta taiteiden puoli elämää on mun juttu. Taiteiden puoli... Taiteiden... Joo. Hero boat wolf 3. Okay. Why? I have a weird feeling something's changed. What is this? What the hell? Is there a freaking wolf in here now? Another charm for my bracelet. Oh. Okay. Nyt sitten, minkäs mä menen tästä eteenpäin? Tuonne. Ehkä voisi lähteä tuonne päin. We've reached the car, Anderson. How's it going down there? I think I'm done here. I'll meet you at the parking lot. Se oli siinä. Eikä mun pitää vaan mennä parking lottille nyt sitten. Missä se parking lotti on? Murder site. En mä täältä sinne edes pääse. There's another lunchbox.
The hell? Ui saakeli. Ui saakeli, kun se käy. Another one of those lunchboxes. Okay. Lunchboxis. No niin, Mitä rakas? Mitä? Pysty tulee, oota, ihan sekka. Pieni sekunti menee tässä. Missä sinä olet? Tuossa. Cover my camera. BRB.
Mikki mutella. Sori. Elikkä Mikki oli mutella. Sori. Elikkä tosiaan yhden tallennuspisteen tässä katon, niin This carving looks fresh. mä lähden sitten muihin hommiin. Tästä, niin mä varmaan saatan illalla vielä ihan striimailla sitten, kun mä pääsen lumitoista hommista. What the fuck? Here sign of tampering signal was rerouted into a transmitter that was not one of ours. We fixed it so any alerts will come our way, but it's definitely concerning. I'll make a report for the investigations department. Leaving this here in case I'm not the next person to fix this thing. If you're reading this, check for tampering. We may want to put more secure metal casing around the whole thing, so raccoons can't get any more. Okay. Japanilainen taiteilija nimi taiteilee. Tuo on enemmänkin kiinalainen. Ja mä tiedän, että se oli vitsi, mutta koska minä en tykkää tuollaisesta vitseistä, niin minä vittuilen takaisin päin naamaa. Tuolla on. Nyt on tallennuspiste viimeinkin tulossa tästä. Niin. Pääsikö hitto viimeinkin menemään? Jep. Nyt mä voin pistää niin sanotusti pillit pussiin tässä. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. That is so weird. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come for me. Mä kulta laitoin sille vaan muhimaasi. Let's talk about something else. Robert Ei tarvi. Nightingale. Do you know him? Vielä ainakaan, ota. We were both here in 2010. Ei kun laita vaan kaikki sitten, jos haluat. Ja miten? The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return.
Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble like Kulta, mä lopetan ihan just tän, niin mä oota ihan. It doesn't make sense. I remember. Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Jep. Mä ajattelen tän tähän nyt tältä iltaa, tai saattaa tulla vielä takaisin ilmalla pelaamaan, mutta mun pitää mennä nyt lumihommiin ja syödä jotakin. Ja sillä lailla, niin hei, kiitti kaikille, ketkä olette täällä mukana. Ja ehkä osaan painaa oikeita nappia, että tuo menee oikeassa streamikohta, mutta hei, kiitoksia kun olette mukana. Jatketaan tätä tässä ehkä vielä tänään, tai sitten viimeistään keskiviikkona. Niin hyvin mielenkiintoinen peli tämä Alan Wake 2. Suosittelen kelle tahansa, kuka ei ole vielä tätä kokeillut. Testaa ihmeessä. Jes, moro!